Nimeni on Robert Sandström, olen töissä Arlalla hankinta- ja logistiikkapäällikkönä. Arla on kansainvälinen meijeriyritys. Suomessa se on toiseksi suuri ja meillä on noin 400 työntekijää ja maitoa haetaan 370 tilalta. Olemme ajaneet Ivecolla 2 vuotta ja meillä on nyt 2 Iveco-kuorma-autoa käytössä maidonkeräilyssä. Valitsimme ajaa Iveco SV:llä, koska se sopii erittäin hyvin kriteereihimme. Mahdollisuus ajaa biokaasulla oli ehkä tärkeintä, koska se on tällä hetkellä ympäristöystävällisin polttoaine. Käytämme Iveco SV:tä 3 päivän sykleissä silleen, että on lepopäivä, keräilypäivä ja päivä, jolloin auto ajaa meijerille ja takaisin. Iveco SV on osoittautunut hyväksi mukavuuden ja viihtyvyyden kannalta. Se on moderni kuorma-auto, joka kulkee myös erittäin hiljaisesti biokaasumoottorin ansiosta. Palvelu ja luotettavuus ovat meille erittäin tärkeitä toimittajaa valittaessa. Aikataulut ovat tiukat ja maitoa pitää hakea tiloilta juuri oikeaan aikaan. Iveco-korjaamot sijaitsevat kätevästi reitin varrella ja ne ovat täyttäneet kaikki huoltovaatimukset.